Oikein hyvää huomenta, mä tässä rontille jo. Elisan tarjoamat popcornit oli muuten ihan hyviä. Mä tässä mikähän siinä muuten on, että olisiko niin hyvä tuuri, että ei mä jaksa kokeilla. Et lähtisikö ne uudestaan pomppimaan tuolla, noin mitkä ei oo pomppinut. Mut juu. Mä oon huomannut tollasen homman, että toi Googlen kommentointi nykyään, niin se oppii semmoset paskakommentit muuten. Tai ne menee sinne hyväksyttävien joukkoon. Ja mä en ihan kaikkea paskaa jaksais hyväksyä, kun en mä jaksa moderoida hirveästi. Mut tossa äsken, niin oli tällainen hauska kommentti tuohon mun Elisa-viihden juttuun. Että miksi kaikki pitää tehdä jonkun vippaskonstin kanssa ja mikään ei toimi kunnolla. Voi vittu, mulla on täällä kone päällä taas. Perkele, sähköä palaa niin vitusti. Tää ei oo muuten mennyt kiinni tää masina. Millähän mä taisin sen... Kyllä se taisi mennä kiinni, mutta täällä on tilanne se, että tää vaan tekee sen, että mulla on näppäimistösvirrat ja näin. Tämähän on periaatteessa palvelinrautaa, mikä on kai jysäytetty työasemaksi. Mut se, että mä en tiedä mikä tää oikein on. Tää on ihan kauhea tykki, saatana. Mun mielestä. En mulla tällä konetta koskaan ollut, perkele. Mut se, että toi Elisa viihde, miksi kaikki pitää tehdä päin helvettiin? Kun tässä on nyt sellainen juttu, että mä haluun näkyä sen tohon telkkariin. Mä haluun näkyä sen noihin telkkareihin. Tohon tulee telkkari. Sitten mä haluun näkyä sen tohon. Sitten mä haluun näkyä sen tonne. Ja sitten mä haluun näkyä sen tänne. Tai ihan joka paikkaa, missä mun antenniverkko kulkee. Niin mä en oikein ymmärrä sitä juttua, että toi on kumminkin maksanut monta tonnia toi modulaattori joskus. No ei nyt varmaan montaa tonnia, mutta kyllä se nyt on varmaan sen 1,5 tonnin varmaan maksanut hyviäkin. Kaikki ne päivineen. Ja mikä se on sitten se kunnolla? Onko se kunnolla nyt se HDMI vai mikä vitun paska? Minkä saat näkyy vaan yhteen telkkariin. Ja ja näin. Mut se, että ei toimi kunnolla, niin toihan toimii kunnolla. Sehän toimii niin kauan, kun tuolla toi virtalähde pysyy kunnossa. Mä luulen, että toi Elisa-viihteen tarjoama boksin mukana tullut oma virtalähde hajoo aikaisemmin kuin toi mun maskotti, mikä muuten on maksanut joskus varmaan sen 500 markkaa. Eli se on maksanut ehkä euroissa sen 100 se. Ja toi Elisa-viihteen purkki on ehkä maksanut euroissa sen jonkun, mitähän mä sanoisin, jonkun hyvä jos vitosen. 10. Ja näin. Se on kyllä totta. Sekin on taas niin katsojasta kiinni, että mikä on se kunnolla. Mulle riittää toi SD-kuva, mitä tuolta tulee. Mä saan sen joka vitun telkkariin näkymään. Sais sen tietysti HD-näkin näkyy, jos haluais, mutta se on taas maksava projekti sun muuta. En mä nyt tiedä. Nää on just näitä tällaisia
ihmisten tyhmiä kommentteja, mitkä ne ei oikeasti tiedä mitään. En mä jaksa tollaista kommenttia vittu hyväksyä. Tossa se vilahti vaan. Vilahti tohon mulle ja näin, niin kävin epähuomios kattomassa. Täältä tulee paljon mielenkiintoisia ohjelmia. Näköjään tässä paketissa. Sitten täällä on kyllä paljon sellaisia, mitkä ei näy ollenkaan. Mut mua kiinnostaa tässä purkissa, niin mua kiinnostaa puhtaasti toi Animal Planet. Se on niinku se juttu, mikä mua kiinnostaa. Sieltä tulee niin hyviä eläinohjelmia. Sitten tulee koirista ja afgaaneista ja eläintarhoista ja pitkin poikin. Sellaisia mä tykkään katsoa. Sitten toi History Channel on helvetin hyvä. Muut on oikeastaan aika paskaa. Nyt tossa näkyy SBT World. Ei paljon kiinnosta toi kanava. Joskus sieltäkin tulee muuten ihan kyllä katseltavaa. Sanotaan jotain konsertteja tai tällaisia. Muistan joskus analogisena aikakautena, niin tuolta tuli Appan historiasta. Mä hänen ruotsia osaa, vaikka mä siellä oon syntynyt, mutta kyllähän mä nyt osaan katsoa kumminkiin kuvia ja kuunnella sitä musiikkia. Se on mun mielestä se kuitenkin ihan jees. Mut joo, miksi kaikki pitää tehdä, mikä se hieno sanonta oli? Vittu oikein hymyilyttää tällainen. Täytyy käydä tsiikaamassa. Vippas konsteella, mutta perkele, mä en oikein tiedä millä konstilla mä saisin näkyä sen vittu 20 televisioon. Yhtä aikaa. Ellei käytetä vippaskonsteja. Ja sitten toi, että ei ihme, jos ei mikään oikein toimi. Vittu, tässä pinos toimii ihan kaikki. Se ei ole mitään vikaa. Kaikki pelaa, perkele. Tuollakin pinossa toimii kaikki. Toi on laitettu varmaan 1,5 vuotta sitten. Ei mun ole tarvinnut käydä tuon ronkkimassa yhtään mitään. Mä tiedän, mitä se tarkoittaa sitten se kunnolla. Jos se kunnolla tarkoittaa sitä HD-laatua, niin ei meillä tarvitse toimia sit kunnolla ollenkaan yhtään mikään. Mulle riittää toi SD-kuva ihan täyttä häkää. Mut joo. Tänään mä lähden pesee pyykkiä. Mun pitää saada nää mun hienot housut, tällaiset näin. Nää on muuten roskiksesta. Vai saanko mä lahjoituksena joltain nää? Mä en ole ihan varma, mutta nää on näitä yhden viivan housuja. Liekkö siitäkin joku kapina tulee joskus. Mutta... Ja sit pitää tiskata tänään astioita. Sit mun pitäis katsoa tohon lähettimeen, jos mä jotain konkkia. Mun pitää tehdä konkkalista tohon. Ne lähti ainakin vaihtoon. Ne pitää olla uutta ja laadukasta. Mä en tiedä saaks mistään yli 105 konkkia, mutta mitään 85 paskaa mä en tohon rupea laittaa. Toi on kuitenkin liian laadukas lähetin siihen hommaan. Mä luulen, että tuolla ei elkoja ihan kauheasti. Tuolla stereokooderilla varmaan on sellaista pikkuelkoa, ne vois katsoa ja vaihella, mutta poveri se on se suurin ongelma. Mutta jatketaan samalla tavalla. Kaikki vittuilee saatana ja mikään ei toimi kunnolla. Tästä on helvetin hyvä lähteä. Sitä paitsi pysyy vähän mielivirkeänä, kun mikään ei toimi kunnolla, kun pitää aina rassata. Sen takia se Tolvanenkin varmaan niitä Fordeja ihannoi. Moi moi! Moi moi!